No niin, Raakel Liekki-Armanna, oli saanut oikein hauskaa nenäpäivän iltaa. Olen kuullut juttua, että Raakel, sä saatat menettää hiuksesi tänään. Mistä on kysymys? Kyse on siitä, että nenäpäiväorganisaatio haastoi minut tekemään jotakin hauskaa keräysrahojen eteen, ja mä lupasin luopua mun hiuksista, jos keräyssumma ylittää tietyn rajan. No, ylittääkö se? No, sehän nähdään illan suorassa lähetyksessä. Ei voi tietää vielä, mutta Arman on ainakin ihan valmiina. Kyllä. Joo, mä odotan, että se ylittää sen, koska mä pääsen parturoimaan Raakelin hiukset ja ajamaan kaikki hänet kaljuksi. Kaikki pois? Kaikki pois. Oletko sä haaveillut tästä aikaisemmin vai tuliko tämä niinku tämmöisenä odottamattomana onnenpotkuna? No, tämä tuli odottamattomana onnenpotkuna, mutta siitä asti kun mä sain tietää, niin mä oon haaveillut ja odottanut tätä hetkeä. Mun on pakko kertoa, että Arman oli harjoituksissa jo niin innoissa, että se napsas tupsu mun hiuksista. Mutta toisaalta mä ajattelen tämän asian sillä tavalla, että jos tällä saadaan kartutettua nenäpäivän keräystulosta, niin sehän tarkoittaa sitä, että lapset pääsee kouluun ja lapset saa syödäkseen, joten sillä nyt ei ole mitään väliä, jos mulla on lovitukassa tai kokonaan kalju. Ootko sä aikaisemmin ollut kalju? Mä oon ollut kerran 16-vuotiaana ihan hetken aikaa kalju, ja jopa mun äiti sanoi, että se tyyli ei käydy mulle. Käy se. Sä käy varmasti. Sä näytät hyvältä varmasti. No, mä teen sen hyvään tarkoitukseen. Joo, kyllä. Millä mielin muuten lähdette nenäpäivä showta vetämään? No, siis tosi hyvällä mielin. Kun mua pyydettiin tähän, niin mä automaattisesti organisoin kaikki ja siirsin asioita, että mä pääsin mukaan, koska mun mielestä on iso kunnia saada olla mukana tämmöisessä tapahtumassa, ja tää on tärkeä, ja tällä saadaan hyvää aikaa. Hyvillä mielin lähdetään, mutta täytyy sanoa, että vähän mua pelottaa se, että kun on sen verran koskettavia inserttejä tulossa, että tuleeko itku. Oletteko te ollut aikaisemmin mukana? Mä oon ollut viime vuonna mukana vierailemassa, mutta en ole ollut juotamassa täällä. Mä en ole ollut. Ensimmäinen kerta. Kiva olla mukana. Ei muuta kuin oikein hauskaa ennenpäivän iltaa teille. Kiitos paljon. Kiitos.